Näin tämmöisen uutisen tuolla, oliko se Ilta-Sanomissa, ja se tuli tähän Taloussanomat, että Burger King tulee koko Suomeen. Ja ensimmäiset jo tämän vuoden aikana, niin täällä on Burger King ollut niin kauan kuin mä muistan. Mä en oikein tiedä tosta, että ei tosta nyt kannata kyllä hirveästi innostua Suomessa, että toi Burger King on vähän semmonen, että mun mielestä niitten palvelu on huonompaa kuin muilla. Ja sitten, no eihän se ruoka tietysti, ne hampurilaiset Whopper, eihän se nyt mikään huono ole, eikä niitten noi perunatkaan, nekin on aika lähellä McDonaldsia, mutta jotenkin se on semmoinen paljon hitaampi ja huonompi palvelu. Ja sitten kun kattelee, niin McDonald's on melkein aina täynnä ja se autokausta, siellä on aina kaksi niin kuin riviä pitkät jonot, ja kun ajaa tästä Burger Kingin ohi, niin siellä harvoin näkee ketään siellä autokaistallakaan. Ja sisälläkin mä oon käynyt sen monta kertaa, niin ei siellä ole hyvä, jos on yksi, kaksi ihmistä istuu siellä ja ikinä, jos siinä on ehkä yksi myyjä ja hyvin vähän niin kuin ihmisiä verrattuna esimerkiksi noihin muihin Wendy's ja Harvey's ja varsinkin tuohon McDonald'siin. Et mun mielestä toi olisi ollut ehkä parempi vaihtoehto, jos sinne olisi tullut toi Wendy's kuin mitä tämä Burger King. Et mulla on vähän semmoinen tunne, että monet tulee pikkusen pettymään tuohon, että ne ei ole ihan mitä sitä on mainostettu. Että jos siellä, niin kuin siellä ei ole musta hirveän hyvä edes valikoima. Että jos niitä vappereita syö, niin miksei se sitten mene. Mut kuitenkin tuossa Helsinkiin pitäisi tulla ensimmäiset. Et joku lippulaiva ravintola jonnekin Mannerheimin tielle. Kyllähän se tietysti alkuunsa se on täynnä ja ihmiset menee sinne kuin jotain uutta. Mut eikö se ollut siellä kerran aikaisemmin eikä se menestynyt silloinkaan. Mä vähän epäilen, että se jää muutamaan ravintolaan tossa, kun ne huomaa, ettei se ei se ole taloudellisesti niin kannattava toi. Kun Suomi on sentään aika pieni maa ja siellä on jo noita aika monta tuommoista ketjua, niin mut onhan se hyvä, että jos jotain uutta tulee, menkää sitten testaamaan, mut mä oon sitä mieltä, että ei toi kyllä ihan ei pärjää noille muille. Erikoisesti Harvey's ja Wendy's on, missä ne on paljon parempia kuin toi Burger King mun mielestä. Joo, tommonen pieni uutinen tossa nyt osio, että tulee taas uusi roskaruokala. Sitten mä oon tässä samalla vähän maistellut näitä tämmösiä. Nää oli kuulemma paahdettuja sipuleita, että minkä maku siinä on. Mä en oo näille sit mitään oikeastaan tiedä mihin näitä käytetään. Nyt kun sanot, vois panna vaikka hampurilaisen väliin tai hotdogin väliin, mut mä en tiedä, ei nää oikeastaan mun mielestä sinne sovi, kun on tämmösiä vähän kovia. Sitten tulee suuhun semmosia kovia paloja ja mä huomasin, että näitä voi tästä ihan tälleen syödä täältä purkista aina niinku pikkusen kerralla. Tosta on jo ton verran mä oon syönyt, et no ei nyt paljon, mut pikkusen nyppinyt näitä aina välillä, et kyllä ne hyvän makuisia on, mut en mä tiedä, jos ne oikein sopis mihinkään hattakkiin tai semmoiseen, että miksei ne sovi, mut ainakin kun se on muuten, se olisi kaikki pehmeitä, et nyt tulee tommosia kovia siellä, niin joo, nää on ihan hyviä tälleen, kun tuosta syö aina purkista vähän ja eikä nää mitään oikeastaan kuumia, nää maistuu vähän mun mielestä niinku noi sipulirenkaat, et maun puolesta näille voisi antaa semmonen 4,5/5 helposti, et ne on hyvän makuisia, joo. Tulihan niitäkin nyt sitten vähän tässä testata.